Olishan se mahtavaa löytää hitaan kasvun piilosyy. Olen kirjoittanut asian ytimen pieneen kirjaan ja lähetän sen sinulle ilmaiseksi, jos varaat kanssani tunnin maksuttoman sparrauskokouksen parin viikon päähän. Kirjassa pohdin piilosyyn vaikutusta ja miten sen löytäminen nopeuttaa matkaa kasvuun. Sparrauskokouksessa voisimme puhua teidän mahdollisesta hitaan kasvun piilosystä. Miten voisitte terävöittää kilpailuetuanne, mikä on piilosyyn poistamisen potentiaali rahassa, miten saat johdon motivoitua piilosyyn poistamiseen. Onko piilosyyn poistaminen teille prioriteetti? Jos olet avoin pohtimaan asiaa, varaa aika kalenteristani alta ja mailaa osoitteeseen, niin postitaan kirja.